Juu. Mahtaako tästä Reunasen pojat touhusta tullut yhtään mitään? Kuvaatko sä sitä? Yritä kuvat, mutta ei saa edes kalaa näytille, poika. Täytyykö mun siirtää jotain vehkeitä? Tuo nyt vähän kalaa pintaan, että saadaan videokameralle, jos se pääsee karkuun kumminkin. Älä manoa nyt sit. No ei. Jos tää irtoo, niin mä sanon sit ihan oikeesti, että mulla menee sit järki. Kauhea halko. Kyllä se 6-7 kiloa. Pidä nyt sitä, poika! Ei saa mitään syötävää, kun se kaataa. Ei saa nyt sanoa tolleen. Muuten hyvä, mutta Nurmesepo haavikin taitaa olla vähän pieni. Tää ei tän saa. Tää joku saa kenen Otaks sä mut hanskaa ja nostat se, ettei se vaasi karkaa se haavi Mutta takia. se väsyttää se sit. Niin kun näet, niin mä yritän koko ajan. No päät. Hanska on. Se on siellä kassis. Siellä pakkien alla siellä välissä varmaan. Se alkaa aika lailla ole näköis. Kyllä se siihen haaviin mahtuu, ei. Ottaa perseerellä pääerolla. Se Mä näkyy jo. yritän tuoda sitä sit sinne päin. Hyvä, kun toi aurinko paistaa, kun mä en näe sitä kalaa edes. Reunanen kastuu ja... Noniin. Ei jumalauta. Tuu nyt ylös saakka, please, vittu rakas jumala. Reunanen Auto. saa ennätyskalaa. No jos saa. Niin. Pidä sitä. Pääerällä siinä haaviin vaan, Mä jos saat. yritän ohjata sitä, mutta... Niin kun näet, niin... Älä päästä sitä pintaa pisti kärki alaspäin. Hyvä Timo! Tää hajoaa tää saakka. Hyvä Timo! Komia. Mä tippusin Komia. muuten ihan just... Täytyy saada löysää.